No niin, tervetuloa uuteen videoon. Niin kuin näkyy, niin yö vedetty autossa. Testia jo tehty. Tultiin viikko ennen Pro Touria tänne pohjoisempaa. Ajettiin tossa eilen yöllä kylläkin Rovaniemestä ohi ja ollaan nyt sitten luostolla. Ja tarkoitus nyt sitten vähän käydä retkeilemässä ennen Rovaniemen kisaa. Niin tästä tulee varmaan semmonen retkeilyvlogi. Lauantai, sunnuntai, maanantai, tiistai. Tavallaan vapaata ennen kuin sitten mennään tonne Rovaniemelle vähän reenailee. No, ei ole ainakaan lunta ikävä, mutta sitä täällä riittää. No niin, nyt on ensimmäisen tauon paikka. Taidettiin kello 7 ja oiskohan joku 13-14 kilsaa menty, että ehkä 5 kilsaa yöpaikkaa ja joo, vähän tämmöisellä yhden pyrähdyksen taktiikalla mentiin, että nyt olisi niinku ruoka-aika. Tai olisi pitänyt kyllä olla vähän aikaisemmin, mutta täällä mennään. Siinä olisi lounas. Chicken fajita with rice. Ja matka jatkuu. Vähän vettä kaivosta. Tulvinut tää vedenottopaikka. Niin katsotaan kestääkö kengät vettä. Ja tonne kun mulais, niin joo. Minä sen kosteutta tuli läpi, mutta ei paha. Vedet keittymässä. Aamupala settiä. Tässä oltiin yö. Täällä oli joku puolalainen IT-kaveri kanssa ja se tossa kerkisi jo lähteen. Vielä 12 kilsaa. 12 kilsaa vielä jäljellä. Vähän sateisempi keli. Vähän meinaa tihutella. Eilen oli kyllä kiva ja aurinkoinen keli koko päivä. Ainoa ongelma tässä on vaan se, että voi tulla vähän kuuma tällä takilla. Kun eilenkin oli hirveä hiki koko ajan. Oli ihan pelkkä teepaita vaan. 6 kilsaa jäljellä. No niin, pussi toi takaisin luostolle taas. Nyt se olisi pitää itse asiassa yksi kouluhomma tässä tehdä. Ja sitten varmaan pitäisi päästä johonkin suihkuun. Varmaan jonkun uimahallin kattoo tuolta, niin pääsee sitten saunaan samalla. Kemijärven uimahalli. Siellä käytiin suihkussa ja saunomassa, niin nyt ollaan ihan räikkäänä ja seuraavaksi pitäisi miettiä vähän, että mitä sitä oikein haluaisi syödä. Tässä on 2 vaihtoehtoa. Joko huomenna lähdetään huiputtaa saanaa tai sitten vaan vähän kalastellaan ja ehkä heitetään vähän kiekkoa, mutta katsellaan mitä keksitään. Pelikavereita näköjään. Käytiin siis äsken tossa Kemijärven Friparadalla. Siellä näkyy korja. 7 väylää tuli pelattua ja tuli paha mieli. Tämmönen paikka löytyi tälle yölle majapaikaksi. Tonne pääsee ihan tonne kärkeen asti autolla. Kyllä nyt kelpaa aloittaa aamu. Tässä laitetaan tohon tulet ja tehdään sitten vähän aamupalaa, niin hyvä tulee. Seuraavaksi mä demonstroin, miten saadaan pidettyä ruuat kylmänä, kun eihän noin mitään 1,5 viikkoa kestä noin kylmäpakkaukset. Niin näin yksinkertaista se on, että saadaan ne takaisin jää.
maanantai-iltana nyt vähän vielä pari väylää fiilistelee tätä kisarataa. Ja katsotaan varmaan sitten huomenna vähän tarkemmin. No niin, tämmönen paikka löytyi veden äärellä. Ja sitten tuolla on nuotiopaikkakin. Mutta rata vaikutti kyllä, mitäköhän mä olisin vielä on, ehkä 7 väylä, 8 väylä, 7 väylä, jotain semmoista. Vaikutti kyllä aika helpolta. Toki oli ihan tyyniä näin, mutta kyllä vaikuttaisi siltä, että joutuu aika kovaa skorea pelaamaan, että pärjää. Mutta huomenna selviää vähän paremmin, kun käydään koko rata pelaamaan. Komea paikka. Tässä ihan vesistön äärellä ja täällä on sitten vähän virtaavampaa vettä löytyy kanssa. Siinä on kalastusvehkeet. Voisi vähän kokeilla, että onko täällä jotain kalaakin jopa. Tuli vähän kattoon, tuossa oli Rovaniemi Vaattunkijärvi. Ei kun Rovaniemi Vikajärvi kyltti tähän suuntaan ja 7 tonnia kestää silta. Ajattelin, että sitähän voisi huomenna vaikka tulla autolla tästä käydä katsoa, että mihin tää menee, mutta eka asia mitä näkyy, niin on aika epätasainen maasto ja tommosia kunnon kiviröykkiöitä sun muita, niin ei taida ihan toi maavara riittää, niin eipä kyllä sitten lähetä. Tästä voisi tulla kyllä meikäläisen tukikohta tälle Rovaniemen reissulle. Ja reissun ensimmäinen kala. Affena. Rahka, jogurtti, kulho iltapalaksi. Viritelmä. Toi kyllä varmaan palaa toi toinen puu tosta pois, mutta tässä mä oon vaihtanut toisinpäin. Sitten ekaan harkkarundiin. Tänään on kiva aurinkoinen keli, mutta vähän tuulee. Pitääkö mennä noin tiukkana tosta? Siellä on joku poro vissiin teurastettu. Eikä kalan kalaa taaskaan. Kirves jäi kotiin, niin mennään puukkometodilla. Toimii. Niin, torstai-päivä. Vedettiin tuossa just aamupala ja se on sitten tarkoitus nyt, että lähtee viimeiselle harkkarundille ja napataan Elmo tosta kyyttiin, niin mennään kaksin chigaa rata vielä ja muutamat loppusilaukset vaatii vielä rata, että siellä on pari väylää, missä mä en oikein tiedä vielä, että minkälaisen heiton mä heitän, mä en oo ihan vielä päättänyt. Ja sit muutama semmonen simppelimpi väylä, johon ei oo vaan saanut oikein semmoista hyvää tuntumaa, niin ne pitää hinkata tänään vielä pois, niin voisi tulla ihan hyvää skoree, että saa ne katottua läpi, niin sit on ihan hyvä. Mä oon nyt tässä nukkunut aika myöhään joka aamu, että saa nähdä sitten huomenna pitäisi aika aikaisin herää. Jos meinaa aamupalankin vielä kerkeä tekemään, niin se voi olla pieni haaste, mutta ehkä me selvitään. Saattaa olla hieman aamukankeutta huomattavissa sitten kierroksella. Mutta
Vähän. No niin, nyt on torstai-ilta, eli kaikki harkkarundit on saatu finaaliin. Tässä tosiaan automajoitus. Vähän tosta radasta. Ei ehkä niinku kaikista selkeämpiä väyliä jotenkin, että meni kyllä hetki itsellä hahmottaa, että vähän, että niinku mistä kohtaa pitää heittää ja mistä kohtaa niinku väylä kääntyy. Ja siellä on pari semmoista vähän ehkä kikkaväylää niin sanotusti. Ihan hirveästi ei pitkää heittoa pääse pelaamaan, että ne on aika hyvin pelattu mandoilla tai sitten ylipäätään ei vaan ole pitkää väylää, missä sitten saisi losottaa, mutta et siltä osin ei ehkä pelaa omilla vahvuuksilla sitten. Putti kanssa korostuu aika paljon. Se on meikäläisellä tällä hetkellä yhtä arvaamaton kuin Suomen sää. Yllättävän hyvän tuntuman mä oon sitten kuitenkin saanut rataa ja puttiin tässä. Mä oon saanut niin kuin oikeastaan 4 harkkarundia alle, niin huomenna tosiaan kuvauskortissa. Kyllä mä sinne koitan muutamalla väylällä lähteä vähän uniikimpaa heittoa ja vähän riskimpää heittoa hakemaan. Et yhden upsinkin tuun heittämään. Se on toki ihan pelikirja. Aapo näytti mulle 17 väylään Fore-pelin, niin sen Aapolta nyt nyysin sitten omaan repertuaariin myös. Elä vittu! Vittu! Panika! Aapo näyttää. Joo, ei näköjään tullut kuvattua sen enempää sitten itse kisan aikana, mutta ekan rundin pelasin 5 alle ja toka rundi 7 alle ja vika rundi 5 alle. Ja se oikeutti sitten 5. sijaan. Ehkä vähän ne 5 alle rundit jäi piippuun, mutta oli kyllä hyvä Rovaniemen reissu ja hyvä kisa. Ei pitäisi nyt oikeastaan mitään muuta kuin kommentoitavaa, että kiitos, että katsoit videoa ja tilaa kanava ja seuraavaa videoa.